kiertämään kakkoseksi. Nyt mennään kyllä Ojamoon ja Pekki kolmanneksi jää tässä vaiheessa. No, sijoituserän paikka kuitenkin, elikkä Aleksi Antero kolmantena, Antero Lauri siitä heistä voisi ottaa paikka A-finaaliin, niin päästään sitten juhlimaan ensi viikolla. Siellä nyt sitten kolmantena siinä 3-2 Aleksi Korhonen pitää ajaa kuin kurmuksessa siellä erittäin hyvillä linjoilla. Lauri Saarinen tulee kakkosena, Antero Saari kolmantena, Mäkynen kuittaa Mäkirana, Mäkynen ottaa sitten kuvaan viikkaan kakkonen ja kakkonen tosiaan tuonne A-finaali ja nyt Kari Kuhmonen mustavalkoinen syy painaminen, mustavalkoinen syy painaminen ja A-finaaliin numero 3-2 Aleksi Korhonen ja 12 Lauri Saarinen.